Dacia on profiloitunut edullisten, mutta paljon rahalle vastinetta antavien autojen valmistajana ja tuo takana näkyvä uusi Jokker on yksi hyvä esimerkki siitä. Sitä on saatavilla 5- ja 7-paikkaisena versiona, hinnat alkaen reilu 20 000 euroa. Ja sitten jos haluaa sen 7-paikkaisena, niin tonni hintaa lisää, eli puhutaan noin reilusta 21 000 eurosta. Tuleeko muita autoja mieleen 7-paikkaisena reilun 21 000 euron hintaluokkaan? Ei tämä ihan hirveästi ole kyllä kilpailua. Siinä missä Dacia kyllä saa huserata tässä hintaluokassa ja 7-paikkaisena ihan yksinään. Sitten toinen juttu. Tähän asti kaikki uutena Suomen markkinoilla myynnissä olevat Daciat ovat olleet polttomoottoriversioita, siis ihan pelkästään bensa ja dieseliä, ei mitään sähköä. Kyllä, tiedän, että muualla päin maailmaa on olemassa Dacia Spring, mikä on siis ladattava versio, mutta sitä ei uutena Suomessa ole myynnissä. Niin nyt on tullut sitten tuosta Jokkerista semmoinen hybridiversio. Samalla se on kallein Dacia, mitä on ikinä uutena myynnissä. Se maksaa noin 30 tonnia. Onko se vähän vai paljon Daciasta? Sitä tässä ruvetaan ottamaan selville. Minä olen Marko ja tervetuloa taas koeille mukaan. Ja noin, siitä sitten ovet auki. Niin, tässä on tämmönen hienous. Pistetäänpä tuosta ovet lukkoon, katsotaan aukeeko ne. Eli kun tähän auton lähelle tulee, niin tästä napsahtaa sitten ovilukitus auki. Noin. Ja sitten kun mennään tarpeeksi kauan, sitten ne napsahtaa takaisin kiinni. Miksi ihmeessä muissa autoissa ei ole tämmöistä ominaisuutta? On muuten hirmu näppärä. Tää tuntuu olevan näiden Renault-pohjaisten autojen ominaisuus. Ja ainakin itse kyllä koen, että tää on niin kuin hirmu mukava ominaisuus. Ja toivoisin kyllä yleistyvän muissakin autoissa. Joo, tiedän, että Volkkarin ID-mallistossa ainakin Max-versiossa on tällainen samantyylinen ominaisuus, mutta joo, tämmöisissä Tavis-autoissa niin ei ole kyllä kovin yleinen ominaisuus. Hei, tosiaankin Dacia Jokker Hybrid on nyt sitten tällä kertaa tässä koeajossa. Daciahan on niin sanotusti Renaultin semmoinen halpismerkki, eli tässä on nyt sitten käytetty sellaisia osia pääasiassa, joiden kustannukset on niin sanotusti kuoletettu jo aikaisemmin, eli sillä tavalla on nyt sitten saatu hinta edulliseksi ja ei mikäpä siinä. Nämä on monesti sitten, nämä asiat ollut semmoisia, että se tekniikka mikä näissä on, niin se on myös sitten toimivaksi todettu. Eli siinä mielessä lastentaudit pitäisi olla kyllä saatu sitten jo pois. Tämän uuden Jokkerin sivuprofiili on kyllä vähän jännä. Tässä on tosi pitkä akseliveli, 2,9 metriä. Ja siitä johtuen tämän auton mittasuhteet on vähän erikoiset. Takapyörä on kyllä tosi tulla takana ja sitten loppu tämä auto ikään kuin, seinään. Ja ehkä sen takia tässä on vähän tämmönen jännä tämä sivuprofiili. Eipä siinä mitään, käyttökelpoista kuljetuskapasiteettiahan tässä on. Ja jos nyt toi hieman erikoinen ulkonäkö ei haittaa, niin tässä kyllä tosinkin saa sitten paljon rahalla autoa. Ja joo. Tämä on tosiaankin vähän tämmönen erikoisen muotoinen. Tämä on tämmönen niin sanottu laatikko. Aika pitkälti voisi kyllä kuvailla tätä. Ja Jokkerihan tuli tuossa itse asiassa markkinoille jo hieman aikaisemmin. Mutta tämä hybrid-version tuleminen on kyllä kestänyt sitten omaa aikansa. Ja tässä on nyt sitten tämä hybrid-tekniikka, mitä nyt sitten Daciassa ei ole ikinä tähän asti ollut ollenkaan. Ja Dacia itse lupailee, että pitäisi olla aika reilu polttoaineen kulutuksen säästö. Siitä hieman myöhemmin lisää. Tähän koeajomalliin on valikoitunut tällainen hieno, vihertävä värisävy, etten jopa sanoisi vähän pientä armyhenkisyyttä, armeijahenkisyyttä on tässä värityksessä. Ehkä siinä on myös semmoinen juttu, että Dacia haluaa viestiä, että näillä autoilla voi ajaa vähän huonommillakin teillä. Siitä esimerkkinä ehkäpä on se, että tässä on 20 sentin maavara, joka on kyllä tällaiselle tavalliselle autolle ihan kiitettävä. Tuossa joku aika sitten oli koeajossa MG5, eli täyssähköinen auto, ja siinä oli 11,5 senttiä maavara. Tässä Daciassa on siis ihan selkeästi parempi maavara, ja
eipähän tarvi sitten ihan mökkitiellä pelätä niin paljon, että kolisis tuolla alustassa ihan niin herkkään. Sitten tässä kaukosäätimessä on tämmönen valonäppäin. Mun mielestä aika näppärä ominaisuus. Jos vaikka kuvitellaan, että tarvii syystä toista sitten vähän valoa eteenpäin, niin siitä ei muuta kuin napista valot päälle. Ja sitten sama juttu täällä takanakin syttyy valot palaamaan. Elikkä jos nyt ei vaikka kaupan parkkipaikalla muuten ala jokkeria löytymään, niin ei muuta kuin napista valot päälle. Niin saattaa sitten se todennäköisesti olla vähän parempi, että auto löytyy. Nämä kaikki jokkerit on parhaimmalla Extreme varustetasolla, mitä myöten nyt sitten tulee paljon tietysti varusteita ja vähän tämmöistä ehkäpä maastohenkisyyttä lisää. Tuommoinen pieni tarra on tuossa etuovessa ja sitten täällä alhaalla on sitten myös kans tämmöistä. Niin ja tietysti lokausujen kaaret on tämmöistä materiaalia, että ei paljon sitten kivisuihkut haittaa niin sanotusti. Sama juttu on tuolla helmassa ja täällä takana lokausuojien päällä ja sitten se jatkuu myös tänne taakse. Elikkä siinä mielessä jos vaikka jotain kiviä vähän lentelee tai hiekkaa lenteelle, niin ei paljon menoa haittaa. Sitten toinen semmoinen huomioarvoinen seikka, niin nämä kattokaiteet saa käännettyä kattotelineiksi. Tuolla auton mukana tulee semmoinen työkalu, millä se saa sitten käännettyä eri asentoon, niin aika näppärä innovaatio on kyllä tämäkin. Nyt on ollut koko viikonloppu kyllä tuskaisen märkää, koko ajan tuntuu vaan vettä tulevan, mutta ei nyt anneta sen häiritä. Ja toivottavasti tuosta renkasta näkyy myös sitten noi merkinnät. Nimittäin tässä jokkerissahan on hyvinkin maltillinen tämä rengaskoko. 205-60-16 tuumaset on nämä renkaat. Sama koko edessä ja takana, eli siinä mielessä hyvinkin semmonen maltillinen ja melkein väittäisin kyllä, että hyvinkin edullinen on varmaan tuo rengaskoko. Niin kuin näkyy, edessä on levyjarrut ja sitten takana on rumpujarrut. Mutta ruvetaanhan nyt sitten tutkimaan tätä jokkeria. Täältä sitten ei muuta kuin napista toi takakontin luukku auki. Täällä sitten samalla näkyy myös toi kamera. Ja tämmönen näkymähän täällä on. Nyt on noi takimmaiset penkit tuossa pystyssä. Elikkä ei oo hirveästi tätä tilaa täällä, mutta jollain laskukaavalla Dacia on saanut tässä asennossa tuon tavaratilan kooksi 160 litraa. Ja sitten jos tehdään semmonen peliliike, johon nyt tää tuo saadaan tuosta irti. En ole muuten keksinyt parempaa sijoituspaikkaa. Tuolta alhaalta kun käännelletään tuosta, niin sitten saa noi selkänojat käännettyä. Ja sitten kun nykästään tuolta alhaalta vielä noista, niin sitten saadaan noi penkit käännettyä pysty. Noin. Toivottavasti näkyy vähän, on tummaa täällä. Nyt pitäisi sitten olla jollain laskukaavalla semmoinen 500 litraa tässä, about. Samalla voidaan tietysti sitten kurkata, että mitä täältä löytyy. Täällä ei hirveästi nyt ole oikein niin kuin ylimääräisiä varusteita, mutta löytyy tuommoista tupakansytkäri, virtaliinan tää. Sitten on pikkasen vähän tuommoista säilytyslokeroa täällä. Ja sitten on tuommoista kassikoukkua. Ja sitten on takamatkustajalle tuommoiset takareunasta avattavat ikkunat täällä. Mutta, tämmönenhän tää on. Aika yksinkertainen. Sitten jos nuo takapenkit, nuo takimaiset penkit viskaa kokonaan pois, nehän on irrotettavissa ja kääntää noi etupenkit, niin tännehän mahtuu ihan tolkuttomasti tavaraa kyytiin. Ja joo, käänsin tuolta nuo takimaiset penkit takaisin pystyyn, niin sinne takimaiselle penkkiriville kulkeminen sitten tapahtuu niin kuin näin. Elikkä kipataan sitten tää keskimmäinen penkkin rivi vähän syrjään. Ja tämmöiset tilathan täällä nyt on. Elikkä pikkasen vähän jää kyllä jalat niin kun ehkä vähän roikkumaan ja pitää sitten sillä tavalla ottaa kyllä jalkoja taaksepäin, että saa ton sitten ton penkin tuohon takaisin. Mutta, kyllähän täällä nyt semmosia pieniä matkoja kyllä matkustaa, mutta eihän täällä nyt tietysti semmonen kovin juhlallinen tämä meininki on, mutta joka tapauksessa 7 paikkaa on tässä autossa. Että ei nyt ollenkaan niinku huono saavutus ja varsinkaan tässä hintaluokassa. Pääntilaahan täällä on kyllä ruhtinaalasti. Täällä voi kyllä hyvin niinku hattu päässä istua. Noin. Ja tässä on sitten myös tämä hieno innovaatio, jota nyt ei josta kumman syystä kovin monessa autossa oo. Elikkä saa tuon turvavyön soljen tuohon talteen tuolla tavalla. Ei oo sitten pyrkimässä tällä tavalla tänne selkänojan väliin. Sen verran on nyt tänne suojamuovia tänne takakonttiin löytynyt, että tässä keskellä semmonen on, mutta muutahan tää nyt sitten on pellillä. Ja sitten hypätään tuonne takapenkille. Tänne tosiaankin noustaan kyytiin.
Eli pikkasen vähän pitää ylöspäin nousta. Ja täällä on kyllä tämmönen varsin semmonen kirkkopenkkimäinen tämä istuma-asento. Täällä itse asiassa istutaan yllättävän korkealla ja ryhdikkäästi. Ja tällaista luksustahan täällä takana on. Täällä on tämmöset teepöydät, miksi näitä nyt voisi sanoa. Eli jotain vähän kamaa saa tuohon tavaraa sitten kyytiin. Ja sitten löytyy tommonen hienous, eli tämmönen vanhan liiton tupakan sytkäri, virta ulostulo. Ja kangasverhalu. Itse asiassa ihan ok fiilis. Ihan ok tuntumaa. Ei ole mitään kyynärnoja eikä mitään muutakaan hienoutta täällä takana, mutta näillä mennään. Tää on hyvin semmonen käytännönläheinen tämä lähestymistapa täällä takapenkillä. Sitten kynsitesti. Tällainen tapaus. Ja sitten etupenkille. Tää kuulostaa hyvältä. Noin. Ja täällä on sitten ehkä semmonen enemmänkin perinteisempi tämä meininki. Penkistä löytyy korkeuden säädöt. Sitten täällä on etäisyyssäätö. Ja sitten ratti liikkuu ylös, alas ja syvyyssuunnassa. Ajaosanto on niin kuin ihan ok. Ei voi sillä tavalla siitä oikeastaan sen kummasemmin kovin isoja moitteita tai kehuja antaa, että sen kanssa tulee ihan hyvin toimeen. Penkki on vähän semmonen, että ei ole mitenkään kovin voimakkaasti muotoiltu, mutta kun itse tosiaankin 175 senttiä on pitkä, niin ihan ok reisituki. Jos on pidemmät jalat, niin saattaa sitten kyllä vähän jäädä kaipailemaan pidempää penkkiosaa, mutta ainakin itse saa ihan kelvollisen ajoasennon. Pistetään tuosta jokkeri käyntiin. Ja kurkataan vähän mitä tuolla konepellin alla on. Tässä on tämmönen ihmeellinen sumutorvi, eli silloin kun toi moottori on käynnissä ja avaimet on taskussa ja hyppäät autosta ulos, niin tuommoinen ääni kuuluu. Tämmönen näkymähän tällä konepellin alla on. Täällä on 1,6 litrainen vapaasti hengittävä moottori. Ja se antaa sitten parhaimmillaan tuon hybridijärjestelmän kanssa 105 kW, 140 heppaa, 205 Nm sitten parhaimmillaan vääntöä. Ihan siisti käyntisen olone. Et sen puolesta kaikki kunnossa. Ja muutahan täällä on kans ihan siistin näköistä. Eli sen puolesta niin tästäkin pitää kyllä antaa peukkua. Ihan nätin näköinen moottoritila. Ja sitten takaisin sisälle. Siitäpä se moottori sitten just sopivasti sammui kiinni. Hei, tämmönenhän täällä on näkymä. Ratti on ihan ok, 4,5. Tosin aika paljon on kierroksia. 3 kierrosta laidasta laitaan. Eli aika tavalla tätä saa kyllä sitten niinku veivata menemään. 1, 2, 3. Melkein huutaa urakkanuppia kyllä tämä ratti, mutta anyways ihan ok sen puolesta. Mutta aika paljon on kierroksia siis tosiaankin tässä ohjauksessa. Muutenhan tämä on hyvinkin yksinkertainen tämä ohjaamo. Tuolla luukun alla on sitten sulakkeita ja tuossa on sitten noitten valojen korkeussäätö. Sitten löytyy sähköikkunoiden kytkimiä tästä ovesta. Ja sitten jos vähän tätä rattia katsotaan, niin täältä sitten löytyy vakionopeussäätimen kytkimet ja sitten tuossa on itse asiassa limitterin kytkin, eli sitten nopeusrajoittimen kytkin. Sitten täällä oikealla puolella on kans pari nappia. Ja nyt kun näitä oikeanpuoleisia nappeja tässä itse asiassa vähän katsottiinkin, niin kurkataanhan saman tien, mitä ne vaikuttaa sitten tuonne mittariston näkymään. Eli tuolla keskiosa vasemmassa ylälaidassa, niin siellä sitten muuttuu näkymä, kun näitä nuolinäppäimiä painelee. Tuossa on vähän trippiä ja keskinopeutta. Tuossa pitäisi näkyä sitten rengaspaineet, mutta nyt ollaan paikalla, niin eipä näytä näkyvän yhtään mitään. Sitten siellä on kulutusta, keskimääräistä kulutusta ja hetkellistä kulutusta. Ja sitten saa myös tuommoisen tyhjän näkymän, jos ei sitten halua sen kummasemmin yhtään mitään. Ja tämä on sitten semmoinen näkymä, eli tuossa nyt sitten näkyy, että mennäänkö niinku sähkövoimalla vai sitten polttomoottorin voimalla, vai mennäänkö kummankin voimalla. Ja sitten täällä vasemmalla puolella näkyy 1,2 kilowattitunnin tuon akun varaus. Se näyttää näiden kolmen palkin välillä sitten vaihteleva, eli täällä vasemmalla puolella olevan kolmen palkin välillä vaihteleva. 200 voltin tekniikkaan perustuu sitten se 1,2 kilowattitunnin akku.
Sitten tässä keskellä on tämmönen digitaalinen näyttö. Ja tuossa näkyy sarken näkymä. Sitten kun jarruttaa vähän voimakkaammin, niin se näyttää sitten menevän tällä tavalla. Toivottavasti ymmärrätte, eli tällä tavalla L-muodossa. Ja sitten tuossa alhaallahan näkyy sitten tommonen auton kuva. Sen verran siinä näyttää olevan näkymässä muutosta, kun vilkkua käyttää, niin sitten ne näkyy tuossa näytöllä, mutta muuten siinä ei sen kummasmin näytä tapahtuvan muutosta. Ja tietysti nyt sitten toi tehonäkymä, niin se on sitten kanssa tässä kehällä. Nyt siellä ylhäällä lukeekin EV, eli sähkön voimalla liikutaan. Ja sitten tuossahan on tommonen vaihtevalitsin näkymä. Tässähän on tämmönen ihan perinteinen vaihdekeppi, suunnan valitsin. Elikkä sen suhteen ei mitään ihmeellistä näissä kontrolleissa. Sitä myöten tuolla mittaristossa on tommonen näkymä, että tietää sitten, että missä asennossa tämä vaihdekeppi on. Elikkä sitten kun vetää tänne ihan alimpaan asentoon, niin ajetaan sitten tuossa B-tilassa, elikkä break-tilassa. Ja sillä on kyllä hyvin semmonen täyssähköautomainen tämä auton käytös. No yllätys, yllätys, kun tässä on polttomoottoria, kaksi sähkömoottoria ja sillä tavalla sähköistystä tässä autossa. Sitten tuossa oikeassa alalaidassa tuossa keskellä näkyy, että miten paljon tällä tankillisella sitten pääsee. Ja sitten jos katsotaan vähän muuten tätä näkymää täällä kojataulussa, niin hyvin on yksinkertaisen oloinen kyllä. Vähän veikka, että monet arvostaa. Penkin lämmittimien napit täällä löytyy. Ihan hyvästi kyllä penkki lämpiää. Siitä saa sitten keskuslukituksen päälle. Sitten nelivilkku, hätävilkut. Ja sitten on tämmönen eko-asento. Tuonne mittaristoon syttyy ekovalo. En ole kyllä nyt hirveästi kyllä keksinyt, että mihinkä se vaikuttaisi, mutta semmonen täällä on. Jonkin verran ehkä vähän laiskemmin reagoi tuohon kaasupolkimen liikkeisiin, kun on sitten tuo eko-asento päällä. Tässä on nämä lämmityslaitteen säätimet. Tässä on automaatti-ilmastointi. Ja se sitten tosinkin säätelee noita ilmansuuntia automaattisesti. Saa sitten täyden pöhinän tuosta tuonne tuulilasille ja sitten saa takalasin lämmittimen ja sitten sisäkierron. Täällä alhaalla on kans sitten muutama nappi, eli täältä kun tuosta painaa, niin tuonne mittaristoon syttyy kans uusi ilmoitus huonon tien tilaa päällä. Eli tommonen systeemihan tuossa nyt sitten on. Ja taas on sitten yksi tommonen vanhan liiton tupsyt liitäntää. Sitten jossakin kuvissa, mainoskuvissa on nähnyt, että tässä on sitten USB-liite, mutta tässä mallissa sitä nyt ei ole. Ja se näyttäisi sitten olevan tässä ylhäällä. Ja siitä nyt sitten menee johto tänne alas. Eli tästä nyt voi sitten vähän päätellä, että tässä on langallinen Android-auto. Oletettavasti myös langallinen Apple CarPlay sitten myös. Eli tuonne se sitten ilmestyy. Siitä on kyllä sen verran pakko todeta, että ihan ok toimii. Sitten jos ei ole tätä hienoa infotainment-systeemiä, niin sitten voi tähän niissä edullisemmassa malleissa laittaa kännykän ja tästä vetää sitten johdon siihen kännykkään ja se kännykkä toimii sitten tämmöisenä näyttönä. Siellä on kotinäppäin. Sieltä saa sitten radiot näkyviin, kuuluviin ja aina kun tuosta kotinäppäimestä painaa, niin sitten pääsee tähän alkuun. Ja musiikkia pystyy ihan Bluetoothilla soittelemaan, eli sen suhteen niin ei tarvitse aina tuota johtoa painaa, jos on nyt sitten semmoinen tilanne, että se Bluetooth-musiikki riittää. Ja sitten mitä tämmönen Dacia Jokeri Hybridia sitten kuluttaa, niin siihen on sitten semmoinen auton oma arvio löytyy täältä. Ja tätä on vähän tässä ihmetellyt, että 127 kilometriä on nyt sitten ajettu ja kuitenkin matka sähköllä 59 kilometriä, eli aika kiitettävää lukemaa olisi nyt sitten, mitä on sähköllä menty. Tuossa kävin taas sitten tuttuun tyyliin Outokummussa kääntymässä tällä, ajoin 100 kilometriä ja tosiaankin se vajaa 100 kilometriä, muutama kilometri vajaaksi näköjään nyt sitten jäi, niin se oli melkein 40 kilometriä, mitä täällä oli sähköllä menty ja semmonen reilu 5 litraa meni sataselle. Mutta aika paljon kyllä sitten mennään sähkön voimalla. En tiedä millä sitten laskukaavalla se oikein laskee, mutta mun mielestä aika iso lukema. Ja joo, tosiaankin toi vaihdekeppihan tuossa. Ja tässä mallissa on sitten toi sähköinen seisontajarru. Ei ole ihan niin hienostunut toi käsijarrun irrotus, seisontajarrun irrotus kuin muissa, mutta aivan täysin asiansa ajava kyllä sekin. Sitten on tämmönen aika syvä säilytyslokero täällä. Mutta joo, onhan tää tietysti aika semmoisen edullisen olone. Tämmönen on tää Dacia Jokeri ohjelma, mutta vähän veikkaa, että monille aivan täysin riittävä ja varsinkin kun ottaa huomioon tää auton hintaluokka, niin ihan täysin soiva on tää kyllä tää ohjelma. No niin, ja tämmönen uusi Dacia Joker Hybrid nyt sitten tällä kertaa koeajossa ja pakko kyllä sanoa, että olen erittäin positiivisesti yllättynyt kyllä. Toisaalta tietysti Dacia on aina tarjonnut paljon rahalle
vastinetta ja tää nyt ei kyllä siitä poikkea sen kummasemmin, mutta oikeastaan se, että mun mielestä tää on niinku ihan ok hiljainenkin auto esimerkiksi, varsinkin täällä tuolla kaupunkinopeuksissa, eikä tää paha ole tuolla maantielläkään. Alustaltahan tää on, ehkä voisi sanoa, että pikkasen ehkä semmosen kovaan puolinen, ehkä voisi sanoa jopa sporttisen olonen. Mutta tuota, sitten tietysti kun enemmän tavaraa ja ihmisiä löydään kyytiin, niin sitten varmaan rupeaa vähän tasoittumaan se kyyti. Mutta hei, tämmönen mittaristohan meillä on. Siellä lukee EV. Ja tuota, hirmu samannäköinen näkymä on kuin Renaultissa. Yllätys, yllätys, koska tämähän on Renaultin sisarmerkki. Ja mulle tulee niin kuin ihan täysillä tästä mieleen, olikohan se pari kesää sitten, kun oli se vanhempi Megane vielä, eli se semmoinen niin perinteisen auton näköinen Megane, se farkkun Megane ajossa silloin ladattavana, niin hirmu semmoisia samanlaisia fiboja tulee kyllä tästä mieleen, ja eiköhän tässä ole vähän niin samoja palikoita käytetty. Joo, tosinkin tuolla vasemmassa ylälaidassa, tuossa keskinäytön vasemmassa ylälaidassa, niin siellä sitten näkyy, millä tavalla nyt sitten liikutaan. Nyt siellä näyttää tuota, olevan semmoinen tilanne, että ladataan tuota akkua ja sitten polttomoottori avustaa nyt sitten myös liikkumisessa, ja nyt sitten jos ihan kunnolla höllää tuota jarrua, niin tuolla sitten sarke näkymässä näkyy, ei ollut takana ketään, niin uskalta sitten näyttää tuo, ja nyt sitten mennään tosinkin ihan sitten pelkällä sähkövoimalla, ja siellä on sitten tosinkin keskikulutusta vähän reilu 5,4 sitten näyttää, ei mun mielestä niin kuin tämmöiselle autolle kovin paha lukema. Ja nythän sillä sitten näkyy noi rengaspaineetkin, kun tää auto on liikkeellä. Joo, tämähän on niinku semmonen suht kevyt auto. Painaa 1400 kiloa. Ja sitten jos ei ole tätä hybridvoimalinjaa, niin 1200 jotakin painaa. Eli tämähän on niinku nykymittapuun mukaan niin kevyt auto. Kun tuntuu, että melkein joka ikinen auto painaa vähintään sen 1500 kiloa tänä päivänä, niin siinä mielessä tää on kevyt auto. No, nyt päästiin tänne maantielle, ja nyt tuossa näkyy toi, millä voimalla sitä nyt sitten liikutaan. Jostain syystä, niin kun tää menee tuohon EV-tilaan, niin sen kyllä tuntuu aika herkkään huomaavan, että kun tää nyt sitten menee tuohon EV-tilaan, eli sähkötilaan. Siitä sähköisestä ajosta takaisin polttomoottoriajoon, niin tää tuntuu osaavan paljon huomaamattomammin, osaavan vaihtavan. Mutta jostain syystä, niin aika selvästi tuntuu huomaavan monesti sen, että kun sit se tulee se sähköajo tilaa tuossa. En tiedä mistä johtuu. Tässä on tosiaankin polttomoottori, 1,6 litrinen vapaasti hengittävä moottori, ja sitten sen kaverina on kaksi sähkömoottoria. En tiedä millä ne on nyt sitten viritelty toimimaan keskenään, mutta tämmönen on tilanne teknisen tietojen mukaan. Ja tässä on semmonen meininki, että tässä on vakionopeussäädin, mutta niin kuin näkyy, niin tässä ei missään nyt sitten näy toi tunnistettu nopeus, eli sitä nyt jonkin verran kyllä jään kaipaamaan. Toinen juttu sitten ratissa voisi olla myös noi äänenvoimakkuussäätimet. Että oikeastaan nämä kaksi asiaa on nyt semmoista, että mitä nyt niin kuin itse toivoisin, että niihin tulisi nyt sitten jotain korjausta jollain aikavälillä. Okei, siis äänenvoimakkuutta säädetään tästä, mutta tuota, olisi se tietysti kiva, jos ne olisi tuossa ratissa. Joo, tosinkin tää on aika yksinkertaisen näköinen tää näkymä. Ja vähän veikka, että moni kyllä saattaa arvostaakin sitä, että se on hyvin semmonen yksinkertainen tää näkymä. Mulle riittää, että Android-auto toimii ja sitä kautta saa nyt sitten kartat ja navigaattorit sun muut sitten pelaamaan. Ja saa sitten popitettua, jos nyt sitten sitä tykkää tehdä. Mut hei, minkälainen tämmönen Dacia Jogger hybridi on nyt sitten tällä tavalla maantieajossa? Tämähän on aika lupsakka matkantekijä. Ohjaus on semmonen, melkein vois sanoa näin, että vähän niinku jotain semmosia hiasen tyylisiä niinku fiiliksiä tässä tulee, että ei oo mitenkään kovin tunnokas, ja tuo tuntuma, niin se ei oo kyllä kovin kummonen tohon tiehen. Mutta ehkä siinä on myös semmonenkin juttu, että varsinkin jos tämmöstä vähän niinku maantietä ajaa ja pitempää settiä ajaa, niin tää kyllä tuntuu suorattava aika tavalla kaikki semmoset tien epätasaisuudet. Ja ihan hienosti antaa kulkea suoraan, ja ei sen kummasemmin mitään niinku ihmeellistä tässä kulkupuolessa. Mutta on tässä niinku sen verran sitten tätä ohjausta kevennetään, kun tänne maantielle tullaan, että on sitten jonkinlainen tuntuma, mutta ei tätä nyt voi tietysti vieläkään kehua mitenkään semmoisessa kovin urheiluautomaiseksi tätä ohjaustuntumaa, mutta vähän veikkaa tämmöiselle autolle,
ja tämmöiselle tyyliselle autolle, niin aika niinku ok ohjaus. Tää on siinä mielessä vähän erikoinen, että tässä on tosi paljon niitä kierroksia tässä ohjauksessa. 3 kierrosta laidassa laitaa. En muista milloin olisin ajanut tämmöisellä autolla, missä on ollut näin paljon kierroksia, mutta ehkä tääkin on semmonen juttu, että tämän auton tähän teemaan sopiva asia, niin ihan ok. Mutta jotenkin tuntui sulla alussa, että tätä rattiahan saa veivata tosi paljon. siinä mielessä vähän semmonen jänni juttu. Joo, ja nyt tosiaankin meillä on toi B-tila tuolla. Ja se on hyvin semmonen sähköautomainen tämä auton käytös silloin. No yllätys, yllätys, kun tässä on tämmönen hybridivoimalinja. Jotkut saattaa jopa ihan arvostaakin, että on tämmönen sähköinen voimalinja ish. Mutta ei tarvitse sitten puljalla niiden johtojen kanssa. Mutta hei, nyt ollaan tutussa paikassa. Tarkoitus on kiihdyttää 0-100. Tässä on tosiaankin 105 kilowattia, 140 hevosvoimaa, 205 newtonmetriä vääntöä. Ja 0-100 sitten mennään tasan 10 sekunnissa. Ja ei muuta kuin sitä kaasupohjaa. Ja noin, siitä sitten otettiin noin 100 vauhdiksi ja on nyt sitten pakko sanoa, että tuommoinen 10 sekuntia tänä päivänä, niin se tuntuu pikkasen ehkä vähän laiskan puoleiselta. Tähän samaan on sitten pakko jatkoksi sanoa se, että isäukolla oli joskus pikkupenskana B-askona 2.0S, jonka kiihtyvyys oli jotain 10-11 sekunnin luokka. Ja semmonen 100-hepponen askona tuntuu ainakin silloin niinku pikkupojasta, kun kyydissä istui, niin semmoiselta ihan suht tehokkaalta autolta. Mutta tähän on tultu sitten tänä päivänä, että 10 sekuntia niin alkaa tuntua jo aika laiskalta. Mutta hei, kyllä tällä ihan muun liikenteen sekaan ihan hienosti kyllä pääsee. Ei sitä niinku tarvii pelätä. Mutta aina sitten jossain tietyissä tilanteessa ehkä toivoisin enemmän tehoa autossa olevan. Kyllä tällä ohi pääsee, että ei sen suhteen mitään ongelmia. Ja tommonen reilu 5 litran kulutus, niin ei mun mielestä ollenkaan pahaa. Ja ihan suhteekkaanhan tää on tosiaankin kulkemaan maantieteen ja kaupungissakin. Ja sen puolesta niin on taas vaihteeksi pakko sanoa, että Dacia tarjoaa kyllä paljon rahalle vastinetta. Ja jännä nähdä, miten tämmönen jokkeri nyt sitten rupeaa myymään. Äkkiseltään sanoisin kyllä, että lähtökohdat ihan myyntimenestykseen on olemassa. Hei, tämmönen koe. Tällä kertaa muistakaa pistää kanava tilaukseen, muistakaa pistää peukkua, kommentoikaa, jakakaa ihmeessä. Ja ei muuta kuin tästä seuraava video. Morjes!